Mä pelästyin, Ahmatti. Sori, Punahilkka. Minne sä oot menossa? En saa kertoa. Mikset sais? No kun muuten sä tulisit mun mukaan tai kinuisit edes tulen mukaan. Minne mä mukaan niin kovasti haluaisin tulla mukaan? No tietty mummille syömään kaikki herkut, mitä se on laittanut mulle. Totta. Parempi et kerro. Niin. Hauskaa matkaa. No kiitos. Onks sul vähän, tiedätkö kuuma? No vähän. Miksi sä nyt käyttäis vaikka 5 minuuttia ja menisit tonne puun alle makoilee? Niin, no ei se oo pitkä aika, joten mä oon vaikka 10 minuuttia. Hyvä idea. No, mä lähdenkin tästä nytten tonne jonnekin. Moikka ja kiitti. Mummi, mä tulin. Tänne vain, kultaseni. Ahmatti, en halua sinua tänne, lähde heti pois. Mutta miksi et halua minua? En kestäisi katsoa, kun syöpettelet noilla herkuilla. Siinä tapauksessa. Nyt sulla on polla pimeänä, joten et voi nähdä mitään. Kimppuun! Se oli paljon syöty. Voi ei! Tässä on mennyt jo 20 minuuttia. Punahilkka tulee ihan juuri. Pakko mennä piiloon. Voi ei, ovi on auki. Se pitää laittaa kiinni. Mummi! Kukaan ei oo kotona. No, mä tuun seuraavana viikonloppuna uudestaan. Selvä. Onneksi mummi vastasi tai kertoi, että... Koska muuten mä olisin ollut varmaan tässä ovella koko loppuillan. La